morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Ei saatana! Ei sinulla saa ihan varroa olla näihin. Perkele! Ei sinulla saa ihan varroa olla näihin. Ei sinulla saa ihan varroa olla näihin kai. Ei, lähdy sä! No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Ootko sinä kuunnellut sitä kahjo-ohjelmata tuolta radiosta? On kyllä ihan Jonni joutavata sekki uko hoitettaville siellä, koska muista syvä, ettei tule nälkä, mutta se nälkä tulloo silti. Kukaan Tuomassakin kehtoo kuunnella, mutta ilmeisesti silläkin nyt on joku kuuntelija kuuntelussa, kun joka viikko se silti tulloo uudestaan se sama ohjelma, niin on tämä kyllä. Saatana! Voi hyvä tähän poikkoon, sinulla ei perkele myyä mitään. Perkele!